Hei ja tervetuloa uudelle YouTube-videolle. Kuvataan pitkästä aikaa tämmönen ihan maideen juttu. Joo. Kissoilla on selkeästi tarve saada ruokaa nyt, joten annetaan heille ruokaa. Me on käynyt tällä viikolla 2 kertaa vapaa-ottelutreeneissä, keskiviikkona ja perjantaina. Eilen oli sparrit ja olipahan muuten outoa, jos semmoiseksi kuvailisi. Tuntuu, ettei nähnyt lyöntäjä ollenkaan ja miettiessä vaan, että mitäs asioita tässä pystyy tekemään tuolle. Ja huomaa, että kondis on vielä tosi huono, mutta koko ajan askel askelta eteenpäin. Varmastikin nopeasti tuun olemaan taas siinä kunnossa, missä on ollut ennen. Me on kuvannut nytten pääkanavalle semmoista isompaa videota ja editoinut, tuottanut sitä. Ja itse asiassa 2 isompaa videota. Ja niistä tulee hienoja. Ne on tosi erilaisia, mitä me on tähän mennessä tehnyt. Ja ne on henkilökohtaisesti mun mielestä hienoimpia videoita, mitä me on ikinä tehnyt. Minua jopa vähän jännittää julkaista niistä toista, että mikä sen vastaanotto tulee olemaan. Että fiilaaks ihmiset sitä ihan niin kovasti, mitä mie vaikka tällä hetkellä. Leiville tehdään tästä semmonen märkäruuan, kuivaruuan ja veden sekoitus, kun se on niin kova ahmimaan, niin toi natso saa syödä hetken aikaa rauhassa. Ja pääkanavalle tulee myöskin, meillä on kuvaamaan luultavasti ensi viikolla sitten semmoista vapaari comeback-videota, kun Evert tulee takaisin tänne Espooseen. Niin mulla on joku kuvaaja treeneihin. No joo. Mä aina aamuisin otan nykyään ison mukillisen vettä. Ja tänne sekaan laitan elektrolyyttiä. Sekä 1 kerran päivästä myöskin on alkanut taas käyttää kreatiinia. Oho, ne häles puolet takaspäin. Sekä. Näin. Ainakaan. Sitten tehdään meidän aamupalaa. Sanoisinko kohtuu köyhistä antimista. Se on siinä. Vähän jogurttia. Noin ikään. Otat sieltä. Otetaan kaikki sittenkin. Sitten et saadaan vähän proteiinirikkaampaa tuosta. Niin. Pikkusen joukkoa heraa. Päälle voi sitten nakkaa myös 1 banaanin. Avot. Aika vimpon päälle aamupala. Eikö mun ottaa se voi kysyä sitä? Ei noin. Mihin me lähdetään? Chalille. Eiku ollut ihan siinä uskossa, että täällä eteläisessä Suomessa talvi on semmonen lumeeton. No näyttääkö lumeettomalta? Niin, ei näytä. Nyt meillä on pieni hoppu, koska me halusin kuvata 1 TikTokin tossa. Ja sen kuvaaminen otti aikaa yllättävänkin paljon. Meillä on 0,5 tuntia aikaa ennen kuin menee kiinni Rusta Natsolle uuden pedin, koska se käyttää mun läppäri suojusta petinään. Ja se on aika orvon näköinen siinä, niin ostaa sille semmonen oikea kissan peti. Sit sen on paljon kivempi olla. Kattokaa, mun autosta tuli ihan paalipeli. Olemme saapuneet Rustaan ja sit pitäis löytää kissan tarvikkeet. Kaisa haluu jalkahierontalaitteen. Siis kattokaa näitä lappuja ja muita. Ale, ton hintainen ja ton hintainen. Mennessä tarvii jumaleissa mattoa, missä on ylämaan karjan kuva. Silti mun tekis mieli ostaa se, kun se maksaa 4 €. Eiks tää joulukin niinku vähän mennyt jo? Siinä niin ois meidän pedi 12,90. Tuutko hakee? En. Tuun. Sitten me tarvitaan pojille myöskin vähän ruokia. Lohi ja vihannekset. Ei kissaan kuulu syödä vihanneksia. No lihansyöjiä. Meillä on ongelma, ja se on se, että toinen meidän kissoista on nirso kuin mikä. Me syötän tätä ruokaa niille, mutta Natso ei vaan niin kuin syö sitä oikeasti. Joten me aion nyt kokeilla, ja me ostan sille tämmösen viskassin tai vastaavan, mikä on siis ihan paskaa, mitä niille ei kuuluisi syöttää, kun niissä on sokeria ja vaikka mitä. Mutta et se söisi edes jotain, se on niin pieni. Mutta eikö täällä on vaan tämmösiä megapakkauksia? Suunnitelmien muutos, ei osteta tästä ruokaa. Ja siinä. Nyt on nappulalle peti. Ja siinä on aika hieno auto. Kattokaa. Mun pääkanavalla video, kun asennettiin tohon keulaan ja helmoihin uudet lipat. Käypä siis katsomassa se. Niinku olis jo. Okei. Sitten kun oltiin Rustas käyty, niin paineltiin kuntosalille. Lämmät otettu.
juoksin alkuun vartin ja ihan vähän kerkisi tekee Stairmasteri. Mitä me treenataan tänään? Kroppaa. Jee. Kanaliikkeenä tehdään tämmöstä pullover-laitetta nautiluksen. Ihan hyvä. Mikä sun mielipide tästä? En tykkää yhtään. Just like you always do, just like you always do. Already pulling me in, already under my skin. And I know exactly how this ends. I let you cut me open, just to watch me bleed. Ihan tosi hyvä laite. Tulee ole kainalot kipeän. Kaisa vuoro. Me to be. Don't know why I'm hoping for what I won't receive. Seuraavana liikkeen tehdään kulmasoutu-variaatio. Joku. Nyt valikoituu tämmönen laite. Tää on ihan hyvä. The emptiness machine. Siis tehtiin vähän pystäriä, ei viittinyt kuvata, kun oli takaan niin paljon jengiä, että jos saattanut näkyä ja olisi tullut paha sanomista. Mutta nyt tehdään vähän vipareita. Kauhea paine olkapäässä. 'Cause there's a fire under the altar. I keep on lying to. I keep on lying to. Already pulling me in. Tein käpälät, 2 sarjaa, hauista ja ojentajaa. Tälleen oli sama homma, että tässä oli niin paljon silleen ihmisiä, ettei kehtaa kuvaa. Ehkä se oli jo semmonen ympäristö, että ihmiset ei taho päätyä videolle. Toki vois vaan blurrata naamat, mutta emme jaksa. Sitten ois vielä backdeckiä ja vatsoja. Tos lukee, jos haluatte kopsata, mutta ihan passelisetti. Targettaa vähän enemmän selkää ja olkapäihin. Ja tää on minun tekemä treeni Kaisalle, koska Kaisa halusi, että mä teen sille treenit. Kaisalla on 1+2 jakoinen ohjelma. Eli yhdessä treenissä tehdään koko kroppa ja sitten on yläkroppa ja alakroppajako. Joo. Open just to watch me bleed. Gave up who you wanted. Vatsan rutistuksiakin voi tehdä parilla tapaa. Voi tehdä silleen hirmuisella momentumilla, käyttää lonkan koukistajia, oikein pompauttaa maasta, jaksaa tehdä 150 toistoa. Tai sit voi tehdä tolleen rauhakseen, kontrolloitu alastulo, ei ihan koske koko sillä lattiaa ja oikein keskittyen, että tekee vatsalihaksella sen duuni. Onko ollut hyvä treeni? Joo. Mikä on ollut parasta? Open for what I won't receive. Falling for the promise of the emptiness machine. Kaisallakin oli mielipide backdeckiin. Oliko kivaa? Niin vaan meillä olisi treenidana. No, oliks kokonaisuutena ihan kauhea treeni vai oliko hyvä? Oli oikeesti ihan hyvä. No niin, siinä kuulitte. Miten hyviä treenejä, jos haluatte työkin hyviä treenejä kehittyä, niin tiedätte mitä tehdään. Tsekkaatte www.kunnossakon.fi, laitatte hakemusta ja laitetaan teidätkin kuntoon. Okei, mitäs me nyt tehdään? Mennään kauppaan. Nimenomaan. Ja me ollaan tehty eilen diili, että Kaisa kokkaa tänään meille. Meillä on vähän silleen yleisöjakoa, jos tulee tehty yhteisiä ruokia tai aamupaloja tai muita, että me ehkä vähän useammin kokkaan meistä. Eli siis aina. Niin, basically aina. Mutta Kaisa tekee mun mielestä hyvää ruokaa, niin tänään on Kaisa vuoro kokata. Kokata. Mitä meillä täällä valmistuu? Se ei kanaa. Vai kanaa ja Riisiä. hyvää tulee varmasti. Tultiin Kaisan luokse. Syy on siinä, että täällä on hierontapöytä, niin pystyy vähän hieromaan. Kaisa on koulutukseltaan mikä? Urheiluhieroja. Niin, siinä kuulitte. Boom. Ja siinä on meikäläisen annos ja en tiedä välittyykö, mutta aika hyvä kokoinen annos. Siinä on Kaisa annos. Saapuneet kotiin ja selvittäneet Natsosta yhden asian. Natso on nimittäin sokeriaddikti. Mä ostin sille semmoista Whiscasin sokerivilja paska ruokaa ja kappas kummaa veti kupin tyhjäksi ekaa kertaa. Ikinä. Huikea juttu, että katsot tän videon. Tilaa kanava, tykkää videosta, käy tilaamassa myös meikäläisen pääkanava. Sinne on tippumassa ihan huikeeta leffaa kohta pihalle. Me nähdään seuraavassa videossa. Moi!